Elokuvan tekeminen on vaativaa hommaa, mutta onko koskaan miettinyt, pystyisikö lyhyt elokuvan tekemään vain 2 päivässä? Mara. Sitä ollaan Jyväskylässä tällä kertaa. Ja tarkoituksena on osallistua Uneton 48 lyhyt elokuva kilpailuun. Ja tässä kilpailussa on tosiaan nimensä mukaisesti kirjaimellisesti 48 tuntia aikaa tehdä lyhyt elokuva. Alusta loppuun, suunnittelusta käsikirjoitukseen, siitä kuvauksiin ja jälkitöihin. Mutta täällä järjestetään samaan aikaan tämmönen yläkaupungin yötapahtuma. Täällä on tosi paljon ihmisiä. En tiedä, olisiko mahdollista hyödyntää sitäkin mahdollisesti tässä kilpailussa. Tämän kilpailun myötä on myös mukava nähdä vanhoja ystäviä, joita en nähnyt pitkään aikaa. Joten tässä vaiheessa mennään meidän näyttelijän Eeron luokse. En tiedä. Tere, mitä Eero? Eero, mitä jos lopettaisit tai edes vähentäisit? Mihin tää tulla? Tuleeko sitä teemmeksi? Onks tässä kiroin? No, sitä mä just mietin, että mulla on yleensä ollut tapana, että ei kiroilla. Mä en tiedä, sitä, voiko sitä välttyä, varsinkaan sun ja Villen tapauksessa. Vittu! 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 Mukava sä. Pärjää ihan lyhyt hiasalu. Niinpä, sen takia mulla onkin pitkä hiasalu. Säkin oot 4 vuotta vissiin niin unettomissa. Joo. No. Miten oot tykkään? No, hauska tapahtuma. Hektinen viikonloppu. Me ollaan oltu tämmönen dynaaminen työpari tässä, että sä oot ollut kuvaa ja mä oon ollut leikkaaja, mutta nyt kumpikaan ei tee kumpaakaan tänä vuonna. Se on ihan hauskaa. Niin, otetaan ehkä vähän rennommin tavallaan. Siirretään vastuuta muille ihmisille. Kyllä, ainakin se, että voi jännä nähdä minkälaista muut tekee. Itse onneksi pääsee kamera eteen. Sä oot näyttelijä. Mä oon joku tuottaja. Executive producer. Niin. Ja käy! Näillä mennään. Tässä vaiheessa toinen näyttelijöistämme Ville liittyy seuraamme. Mutta Eero lähti töihin, joten minä, Ville sekä ohjaajamme Pekka lähdimme Pekan luokse. Mähän menisin feidata tämänkin koko homman nyt vielä viime metreillä. Et meinannut. Ei, mutta mulla on vittu niin paljon hommaa, että ehkä tää on hyvä tämmönen ehkä rentouttaa vähän nyt kanssa. Olet kuitenkin vain ohjaaja. En mä ohjaaja. Eikö sä ohjaaja? Kuka on ohjaaja? En oo. Et oo. Et sä ois kerrottu jos mitään. Ei oo kerrottu mulla mitään. Kilpailun aloitusta odotellessa myös toisena käsikirjoittajanamme toimiva Pekka tarjosi meille pientä aivoriiheä. Se olisi ihan kuulee, jos saataisiin, että sä olisit heittäisit tästä stand-upia. Sitten mentäisi tuonne yläkaupunkiin. Se olisi kyllä kiva niin kuin hyödyntää sitä. Se on aina puhuttu. Niin kisa on. Alkaa genre-arvonnalla. Ja tänä vuonna tarjolla oli esimerkiksi lännen elokuva, matka-elokuva, some-elokuva, pimeyden voimat-elokuva. Mutta meidän joukkue VV Films sai genrekseen transhumanistisen elokuvan. Mitä? VV Films. Ja 3000 markkaa. Ihmisen genetiikkaa pyritään niinku muuttamaan parempaan suuntaan, tai ehkä siinä voi olla jotain kyberkäsiä tai jotain tämmöisiä, mutta se ajatus on, että niinku ihmisestä kehitetään jotain niinku... Mikolle asetetaan muu ja Eeron pää. Mitä jos tehdään semmonen stand-up-elokuva, missä sä oot niinku stand-up-koomikko, sit sä oot hervetin hauska, mut sit sä ajat parran pois, sit sä et olekaan yhtään hauska. Hauska leppa, tehdään toi. Alun järkytyksen jälkeen Pekka ohjasi kelkkaamme hieman maanläheisempään lähestymistapaan. Ja seuraavaksi paljastettiin pakolliset elementit. Hetki, jota olet tölöttäneet viimeiset minuutit täällä. Pakolliset elementit ovat ensinnäkin pakollinen haamo, viher peukalo. Hashtag lol. Ja sitten pakolliset elementit, yksi sarvinen ja sanaleikki. Kilpailu alkakoon. Ja seuraavaksi alkoi aivoriihi eli brainstormaus, jossa kuultiin myös hyviä, että sanotaanko villejä ideoita. Tyyppi on lääkärissä.
Tai ei, mulla on vähän ripuja ja sitten se, lääkäri kattoo, että on vihreitä. Se mikäs tää se ottaa kun se yksisormisen lelun sieltä. Se ei oo muu. Sitten se loppuu siellä onko. Vittu se on siitä. Onnistuneen brainstormin jälkeen soimme Joannalle ja Pekalle käsikirjoitusrauhan. Ja alustavien ideoiden pohjalta lähdimme teknisen ryhmän kanssa pienelle location scouting retkelle. Peukkula, eli Viherlandi, eli vittu, eikö meidän pitäisi mennä sinne, että saatana... Niin me mennään ikään. Perkele, ku... Hetkinen, pääsenkaan tuolta... Pitääkö mun mennä kuusissa katuun? Tultiin katsoa kuvauslokaatiota. Niin joo. Ei mitään, just ajattelin niin tehdä tässä... ottaa videon nyt noille käsikirjoittajille tästä paikasta. Vähän referenssi. Tässä nyt jotain videoklippejä. Miten tää toimii tosta? Hyvä. Nyt se lähti jo räätä. Saatiin hyviä ideoita. Oi! Mitä kuuluu pohjoisen väin? Käsikirjoitus ei ole vielä valmis. Tää ei ole oikein reilu mun mielestä, että te ootte siellä linnassa. Tähän on hieman... Ei, parempi ette tule. Täällä on mustasurmoja. Ja oikein monikossa. Ja pykmejä ja noitia. Noitia? Ne on vähän laho. Se on vähän laho. Tää on tää parkour-raja. Onko tuossa videokuva, onko se valokuva? Oli se video. Palattiin justiin lokaation skauttauksesta. Katsotaan mitä käsikirjoittajat on saanut aikaa. Hyvä setti oli, vaikka yleisö ei tänään lämmennytkään. En ole narunut pitkään aikaa. Mulla on 3 päivän päästä iso ulkoilmakeikka. 2000 ihmistä. Mitä helvettiä mä teen? No älä nyt. Tänä oli vaikea yleisö. No naurahan nyt ole Kämäräiselle ihan kippurassa. No Kämäräisellä on hauska hahmo. Sillä on ne lasit. Niin, naurahan ne sunkin jutun. No katoa, mulla on tää parta. Kyllä se siitä katoa. Ei olla siis tämä meidän kohtaus 2-3-1 makaa sängyssä ja yrittää saada unta. Ei. Parta. Joo, siinä on oikein replaykin. Mä imposin. Tarinamme kertoo siis koomikosta, joka ei ole hauska, mutta jolla on pyrkimys tulla hauskaksi. Seuraavaksi minä, Pekka sekä kuvaaja-leikkaajamme Arttur lähdimme suunnittelemaan kuvakäsikirjoitusta. Ilmoilla leijuu myös kysymys, kuinka toteuttaa radioaktiivinen kosken korva. Sitten kun sen valasee, niin se hohkaa. Se on oudon väristä. Mitä sä ajattelet valasta sen? No, joku taskulamppu vaikka sinne pohjaan. Se riippuu sen, että miten se rajaa, niin eihän se näy. Oletko se ihan vaan teipillä sitten? Niin kuin... Esimerkiksi. Joku semmoinen patentti, mutta tässä pitää pohjasta kiinni näin. Sillä on joku minilamppu siinä esimerkiksi. Olisiko tällä? Ajattelit sä ihan samaa kuin minä? Niin, just niin, että näin. Joo, ja sitten se olisi semmoinen. Taskulamppu on päällä täältä. Niin. Tänne. Niin. Me ollaan radioaktiivista viinaa. Niin. Eikö niin? Sanota valot. Joo, on toi pakko tehdä. No siis... Se on pakko tehdä, kyllä. Just näin. Juuri näin. Joo. Se on päätetty. No. Se on päätetty. Oh. Ja sittenhän voi laittaa jonkun värikalvon tuohon väliin. Kyllä. On radioaktiivista kosken korvaa. Kuvakäsikirjoituksen tekeminen venyi 2:30 asti yöllä, mutta siitä tulisi olemaan suuri hyöty sekä kuvaus- että leikkausvaiheessa. Sitten vain nukkumaan ja aamulla 7:00 ylös kuvauspaikalle. Hyvä ensimmäinen uneton yö. Kyllä, mä oon 2-3 tuntia sen. Joku semmonen. Aamulla kuvauspaikalla meitä odotti pieni yllätys. Ensimmäinen iso ongelma. Meillä oli tarkoitus kuvata tässä lavalla. Mutta tätä kävi ilmi, että täällä roudataan heti aamusta. Ollaan 7:00 liikkeellä. Oletettiin, että tää on vähän tyhjänä. Oletettiin, se oli virhe. Siellä roudataan, aletaan tekemään soundcheckia, ei voida kuvata tässä. Joten ei muuta kuin suunnitelmat uusiksi, 36 tuntia aikaa. Miten tästä selvitään? Se selviää ensi kerralla. Katsellaan syssymällä.